Oikein paljon tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa pelataan Fortnitea, mutta se on vaan 1 vastaan 1. Siis mulla on vaan tässä semmonen hyvä klippi, kun mä taistelin näitä yhtiin vastaan. Ja niin, jos mun ääni kuulostaa tässä videossa jotenkin oudolle, niin mä oon pikkasen kipeä ja niin. Joo. Lähdetään katsomaan, mitä tässä käy. Ai niin joo. Ja tää peli on siis vaan niinku, ihan vaan normi peli. Jota me oltiin vaan niinku klipille. Ja tässä on vaan tavallaan pikku pätkä siitä pelistä. No niin. Täältä mä tuun. Ei. No, heti tipuu alas. Satana. Joo, ei tää lähtenyt karkuun. Vedänkö teit tätä? Et ole lähellä. Joo, mä lähden perään. Se on tässä boksissa. Paratavan boksi. Venä. Et nää lähet taas. Venaa. Missä se on? Mihin se meni? Häh? Mihin se meni? Mihin se meni? Häh? Kato, täällä on se vihu. No niin, lähdetään haasta. Oho, tää Ossakin pelaa aika hyvin. Hän on soottanut. Joo, siis missä nää nyt oot? Miten mä löydä sua mistä? No niin, nyt mä en tiedä missä oot. Venä, tää lähtee täältä. No niin. Joo, nyt tää on ärsyttävää. Mä en jaksa tällaista. Editään tääkin. Niin. No niin, missä nää nyt oot? Lähtikö se? Voi jumala, se on kyllä näissä. En mä jaksa. Kato, tässä on uusi. Oho, mitä? Vitsi, mikä jumpscare. No, voitan tätä vasta. No niin. Hei, melkein hittasin tuo. Se oli kyllä lähellä. Sitäkin tyyppiä saa pelata. Oi vitsi, se olikin tuolla alla. Oho, en tiennyt. Ei jumala, mulla ammui. Ei, nyt ei. Miksi tää ei mene? No niin. Ei jumalta. Ei vitsi, anteeksi. No, mihin se hävisi? Lähtikö se? Nyt. Se on tuolla. Vähän. Ei, vitsi, se on toi. Mikä toi nyt oli? En muista. Ei osunut. Nytkö se tulee taas puskea? Missä se toinen on muuta? En tiedä. Onko se toinen tää alhaalla? Onko se nyt tää yksi täällä? Joo, tää tuli. Oi vitsi, ei vitsi, mä en yhtään tajunnut. Mennään tästä. Nyt se toinen tuli tää. Joo, nyt se toinen on tässä. Venäs on tässä. Miten huonotaan? Mä voin tehdä tällä. Ei. En mä just ampunut ohi. Vitsi. Ihan sama. Miten se hävisi? Lähtikö se? Ei vitsi, se on kyllä näissä. Venä ammutaan sitten täältä. Venä. Tajuuko se ees? Ei se taju. Ei jumala. Se toi jäi ihan vitsin loviksi varmaan. Joo, nyt se toinen on tässä. Nyt se on 1 vastaan 1. No niin, missä toinen on? Sorry. No, se toinen on tää alhaalla. Tässä. Venä, minne se? Ei, osu. Jes, ja jää. Mitä se toinen kuulee? Ihana. Se oli kivaa voittaa se. Joo. No toihan peli meni mulla oikeesti aika hyvin. Ja niin, mutta tossa pelissä mä pelasin muuten näppäimistöllä hiirellä. Joo. Mutta oikeesti kiitti ihan sikana 12 tilaajasta. Ja kiitti kun jaksat katsoa tämän videon tänne asti. Muista tilata kanava ja muista myös laittaa like videolle.
Joo. No, eipä mulla muuta. Kiitti kun katsoit. Moikka!